hojo ja terve... Eli kun tästä tulee pelikieltoa. Se oli muuten ihan tsoukki se pelikielto. Hojo ja tervetuloa uuden videon pariin. Minä olen Aki Linnanahde ja tällä videolla jääkiekon SM-liigan valmentajien uuden vuoden toiveet keväälle 2019. Mä kuvaan tätä videoa Tapanin päivänä ja kelatkaa. Meitsi täytti tänään 40. Vanha käyrä. Aion elää ainakin 100-vuotiaaksi. Kuten sanottu, jääkiekko SM-liiga on reilu puolet nyt pelattu. Alkaa lopullisesti se asetelmien hakeminen sarjataulukossa. Ja tää kuulostaa kyllä todella uskomattomalta, mä tiedän. Mutta mun Instagramin DM:ään, tohon Instagramiin, on tullut usealta liigajoukkueelta uuden vuoden toiveet keväälle 2019. Niin mä ajattelin, että mä luen teille näitä toiveita ja katsotaan samalla tällä videolla vähän asetelmia tulevaan kevääseen. Aletaas käydä läpi. Täällä on ensimmäisenä... Jaha. Täällä on tällainen toive keväälle 2019. Lisää kurinalaisuutta, vielä vähemmän yksilöiden sooloilua, eikä yhtäkään pelisuunnitelmasta lipsumista enää ikinä. Tee rautakorveni Juki Tappara. Tää on erikoinen tää Tapparan kausi ollut, kun se lähti huonosti. Sitten jotenkin tuntuu, että no nyt... Taas kerran diiseli alkaa jyllätä, Tappara ottaa voittoja illasta toiseen. Vääjäämättä se materiaali alkaa toimia. Ylivoimapeli loksahtelee kohdilleen, maalivahdit alkaa ottaa kiekkoja kiinni. Kaikki näyttää hyvältä ja sitten taas yhtäkkiä, aivan yhtäkkiä tulee joku semmonen kummallinen, onko se niinku takalukko tai mikä siinä Tapparan pelissä on, mutta jotain siitä nyt niinku puuttuu. Ja mä en tarkoita pelaajahankintoja, se on päivänselvää. Mikki Leinonen. Legendaarinen Tapparan toimitusjohtaja. Puhelimet käy lämpimänä. Ihan varmaan tulee pelaajahankintoja vielä ennen siirtoa ja umpeutumista. Mutta riittääkö sekään? Mikä se on se juttu, kun Tapparahan periaatteessa on finaalijengi ja mestarisuosikki? Ja kun ei se sit kuitenkaan ole. Tässä on niinku kevääksi kaikki mahdollisuudet. Mitalista totaaliseen katastrofiin. Vaikea sanoa mihin se menee. Mutta kyllä mä edelleen luotan Tapparaan. Kyllä mä uskon, että ne pääsee finaaliin. Ja seuraava tänne Instagramin DM:ään tullut viesti kuuluu näin. Dissatkaa ja vähätelkää lisää siellä mediassa. Varsinkin Linnanahde voisi aukoa enemmän päätä. Se on meille polttoainetta ja lisää näyttöhaluja. Terveisin Pekka Virta Rauman lukko. Terveisiä takaisin Pekalle ja Rauman lukolle. Mä oon sanonut ennenkin, mä en saa Rauman lukosta kiinni. Siellä on vuodesta toiseen kallis, kova joukkue. Nytkin kaikki palikat kunnossa ja sitten ei vaan niinku lähe. Paitsi nyt. En mä ymmärrä mitä nyt on tapahtunut. Tulee vuoden pimein aika ja mitä tapahtuu? Lukko alkaa napsi illasta toiseen voittoja, ulkomaalaisvahvistukset on iskussa. Se semmonen kummallinen negatiivisuuden ilmapiiri, milloin Pekka Virta on haukkunut pelaajat, milloin median, milloin raumalaiset katsojat. Niin jotenkin yhtäkkiä kaiken sen negatiivisuuden ja pimeän ajanjakson keskellä pelivapaa. Ja nythän toi näyttää hyvältä. Hei, Rauma boja alkava ottaa voittoi. Mitähän tää kevät tuo tullessaan? Kaikki on mahdollista. Oot yllättänyt todellakin meikäläisen. Ja Pekka Virta, Kalpassa tehnyt hyvää jälkeä, nyt alkaa toimia myöskin Raumalla. Hyvä lukko, hyvä Pekka Virta. Seuraava viesti kuuluu näin. Älä tule paha tammikuu, tule hyvä tammikuu. Anna vieläkin jätkien onnistuu. Toivoo pitää. Ville Nieminen, Lahden Pelicans. Pitkähän tässä on vielä matka sinne kevään pudotuspeleihin. Nyt on just se jakso, kun pelejä pelataan kovalla rytmillä. Ja toi liiga ylipäätään on tällä hetkellä tai tällä kaudella ollut sellainen, että voitto siellä täällä ei riitä, vaan tarvitaan niitä putkia. Ja sama tietysti koskee toisinpäin tappioita. Eli tappioputkia pitäisi välttää. Joka tapauksessa Lahden Pelicansin syksy oli äärimmäisen positiivinen. Maalivahdit, molemmat maalivahdit otti kiekkoja kiinni, homma pelitti, maaleja tuli riittävästi, pelisapluuna toimi, jotenkin se oma peli-identiteetti löytyi. Ja siitä kiitoksena tietysti tämä tämän hetken sarjasijoitus. Mutta kaikki on mahdollista. Siinä on edelleen tietenkin se mahdollisuus, että pikkasen Pelicans lähtee vajoamaan alaspäin. Kympijoukossa varmasti. Toi projekti on vasta alussa. Niemine on saanut hyvän lähdön Lahdessa. Tsempit sinne. Ja toivottavasti Pelicans taistelee siellä ihan kärkisijoilla mahdollisimman pitkään. Ja seuraava viesti. Jaahas, tähän täytyy oikein syventyä. Toivon pelaajilta ammattiylpeyttä,
ja vielä lisää ylpeyttä kilpilogoa kohtaan. Älä anna sen valmentajakuvion pistää pakettia enää yhtään enempää sekaisin. Tee Tobbari Salmelainen Helsingfors Idrottsförening ja urheilutoimenjohtaja. Jos tossa on niinku Tapparalla kaikkien mahdollisuuksien kevät, niin vielä enemmän se on IFK:lla. Tai sanotaan näin, että ehkä ne mahdollisuudet ei ole sinne ihan ylös asti. Ei millään. Yllättävän hyvin IFK on sen pitkän tappioputken jälkeen noussut. No okei, sairastuvaltakin on tullut tärkeitä jätkiä. Kangasniemi, muutama hankinta on mennyt hyvin. IFK todella vaikean ajanjakson jälkeen. Nyt sit kuitenkin on jälleen rimpuilu hienosti kapteeni Lennu Petrelin ja kumppaneiden johdolla itsensä gameihin mukaan. Mut kaikki on edelleen mahdollista. Se on mielenkiintoista nähdä, mihin tää kevät taittuu IFK:lla. Uskottavuudestahan siellä pelataan. Salmelainen todellakin varmasti toivoo, niin kuin tässä viestissä sanotaan, että nyt sitten avainjätkät pysyy terveinä ja se ylpeys säilyy, koska onhan IFK on hyvä jengi. Kaikki on mahdollista kuuden sakkiin, totta kai. Miksipä ei? Ja vaikka vielä sitten välierävaiheeseen asti, noin niinku periaatteessa, jos ei se valmentajakuvio siellä nyt sekoita. Ja kyllä mä hattuun nostan tolle jengille, jos ne tosta nyt vaikkapa sanotaan mitalipeleihin itsensä taistelee. Tulevat pelit, tulevat viikot, ne tulee näyttää IFK-suunnan, koska edelleen se ei kauheasti kestä sitä epäonnistumista, se taittuu sit myöskin herkästi, ja me tiedetään IFK-kannattajat. Ne ei kauaa kattele, jos peli ei kulje. Pari toivetta vielä keväälle 2019. Tää kuuluu näin. Hei, älä herätä mua unesta. Hei. Tai mä en pääse sinne uudestaan. Näiden Mikael Gabrielin sanojen myötä terveisiä ja toivottavasti kaikki jatkuu hienosti keväällä. Koko Vaasan Sportin jengi on lähettänyt tämän viestin. Joo, eihän toi Sportin syksy kovin paljon paremmin olisi voinut enää mennä. Minä, kuten moni muukin, tuomitsi Sportin liigajumboks. Nyt on yli puolet pelattu runkosarjaa ja siellähän ne gameissa taistelee mukana. Käy miten käy, joka tapauksessa jumboks ei Sportti jää, eikä ihan siellä jumbosijoilla pelaa. Ja se on erinomaisen hieno onnistuminen. Vaasan Sport, I salute you. Onneksi olkoon ja tsemppiä kevääseen. Seuraava toive. Hei. Herätä mut unesta. Hei. Tai mä en nouse enää uudestaan. Terkkuja Suomen parhaalle tubettajalle. Ja toivottavasti tää tästä nyt oikenee. Jypin johto. No nyt päinvastoin kuin Sportilla. Toi Jypin tilanne. Mä siinä kauden ennakkovideossa silloin povasin, että voi olla uudelle valmennustiimille yllättävän vaikea kausi tulossa. Se jengi on, okei, pikkasen ehkä hidas, pikkasen ehkä ikääntynyt avainpelaajien osalta, samaan aikaan järjetön määrä voittamisen rutiinia, osaamista, ylivoimapelillä, noilla käsillä, noilla äijillä, pelkällä ylivoimalla Jypin pitäisi pystyä pelaamaan vähän korkeammista sijoituksista, mutta todella vaikea syksy. Kevät alkaa Jypin osalta nyt, ja nyt pitää sitten niitä pelejä voittaa per heti. Eli nyt on viimeiset hetket Jypin saada niitä voittoputkia. Ei riitä voitto sieltä, voitto täältä. Jypin pitää nyt ottaa monta voittoa putkeen, saada se pallo pyörimään oikeaan suuntaan, koska edelleen tuolla jengillä pitäisi olla mahdollisuudet paljon korkeammalle kuin missä ne on. Ja tässä samassa muuten sanon samat sanat Kalpasta. Kalpallahan on ollut jo vähän parempia merkkejä ilmassa, todella vaikean alkukauden jälkeen. Edelleen Kalpakin pitäisi pelata paljon korkeammilla sijoilla kuin missä ne tällä hetkellä menee, ja kaikki on mahdollista. Siis toi sarjataulukko on tällä hetkellä sellainen, että mä en edes laskisi vielä Jyppiä ja Kalpaa pois kuuden joukosta. Sehän ei vaadi mitään muuta kuin että sieltä selkä edellä tulisi vastaan muutama jengi, vaikkapa HPK, Pelicans, tämän tyyppisiä joukkueita, jotka ehkä on vähän korkeammalla sijoilla kuin mihin povattiin. Ja nämä joukkueet sais omat voittoputkensa käyntiin, siis Jyppi ja Kalpa sais voittoputket käyntiin. Eli kaikki mahdollisuudet kevääksi, mut nyt kannattaa seurata seuraavat viikot tarkasti pelejä, koska ne tulee näyttämään näiden joukkueiden suunnan. Tässä nämä uuden vuoden toiveet keväälle 2019 olikin, ei kun sori, onhan täällä vielä yksi. Haistakaa kaikki pitkä paska, tuo Porin Ässät, päävalmentaja Kaukoranta, Pasi etumerkiltään. Äläs nyt Pasi siellä haistattele, mutta
kyllä mä tsymppaan Pasi Kaukorantaa, Ässien valmennusta tällä hetkellä. Pelaajia mä en viitti sympata, koska pelaajat on ihan itse syyllisiä siihen, että Ässien kausi on mennyt noin katastrofaalisesti. Ei sitä hei aina voi laittaa urheilutoimenjohtajan tai valmentajien piikkiin. Kyllä se on se peili. Pelaajilla on iso vastuu itsellä siitä hommasta. Tällä hetkellä Ässien tilanne on se, että ton kaikkien aikojen farssin, sanoiks mä jo kaikkien aikojen farssin jälkeen, Tommi Kerttulan johdolla rakennetaan tulevaa. Kehitysjohtaja Kerttula on muuten oikeasti osaava kiekkomies. Mä uskon, että Ässillä koittaa paremmat ajat, mutta se vie aikaa. Ja se iso kuva rakentuu taustalla. Samaan aikaan Kaukoranta tuo Pasi etumerkiltään. Koittaa nyt sitten päivittäin tehdä siellä työnsä mahdollisimman hyvin ja pitää jonkun uskottavuuden. Koska kyllähän se näin on, että noilla Ässien viime vuosien tappioluvuilla pelaajien myynti alkaa ihan kohta. Totta kai ne tyhjentää sen pajatson. Totta kai ne haluaa yrittää pelastaa niitä tappiolukemia, minkä suinkin pystyy. Se on kaikki investointia tuleviin kausiin. Tsemppiä, Pasi Kaukoranta ja Ässien valmennus. Tässä oli nämä toiveet. Pistä ihmeessä kommenttia, mitä mieltä sä oot, miltä näyttää joukkueiden kevät. Mä tiedän, mä en käynyt kaikki liigajoukkueita tässä läpi. Ei vaan yksinkertaisesti ehtinyt, eikä aika riittänyt. Mutta niin kuin sä varmaan tiedät, jos oot tätä kanavaa seurannut, näitä liigavideoita mä teen usein. Ja näitä tulee vielä monta kappaletta ennen kuin viimeisen kerran Kanada-malja nousee ilmaan. Pysy kanavalla. Peukku videolla, jos tykkäsit, ja kerro nyt ihmeessä kavereillekin, että tilaa, koska toi 20 000 pitäisi saada täyteen. Ai niin, yksi homma vielä. Tänään kerrottiin muuten tällainen uutinen, eli meikäläisen firma alkaa manageroida tätä ukkoa. On innoissani tästä yhteistyöstä, koska Edi Statli on siis tällä hetkellä suomalainen henkilöbrändi urheilun parissa, jonka tuntee, kiitos Tanssitähtien kanssa, voiton joka ikinen mummo ja pappa tässä maassa. Ja hei, toi äijä on jäätävässä iskussa. Vuonna 2019 tulee olemaan isoja asioita myöskin urheilullisesti Edi Statlin uralla. Ja meikäläisen firman tehtävä on siis koittaa sitten niitä yhteistyökumppaneita löytää tolle ukkelille. Ottakaa Statlinkin Instagram muuten seurantaa, sielläkin kerrotaan asioita varmaan tulevaisuudessa. Tämä tästä, hyviä välipäiviä ja hyvää uutta vuotta. Meikäläinen palaa tällä kanavalla ääneen heti tossa uuden vuoden jälkeen. Ja silloin vähän tähän tubeen liittyviä asioitakin olisi tarkoitus kertoa. Rakettia taivaalla!